on Seinäjoella. Seinäjoella? Joo. Siellä on kyllä hetkellä. Se on ravintolassa kuvaaminen kielletty. Okei, saako terassillakaan kuvata? No kaikki mikä meillä on anniskelualuetta, niin siinä ei saa. Okei, mistä? Ei niinku itseääkään edes? No ei. Tai siis ei saa niinku pyörittää esimerkiksi livestä. Okei. Mut siis ei saa kuvata, ei saa ottaa Instagramiin kuvia, ei saa ottaa mihinkään. Siis saa ottaa itsestään vaikka selfie, jos haluaa. Mutta ei saa videokuvaa ottaa. No, jos se menee tonne interwebbiin, niin se on live. Siis kaikkea muuta, mutta liveä ei saa tehdä. Niin tai niin. Jos se nyt siis pyöriikö sulla siellä? Joo. Niin ei, sitä ei saa. Okei. Okei. Kiitos. No, ei varmaan parasta mahdollista tälle ravintolalle. Tässä olisi ollut 1700 katsoja tälläkin hetkellä. Ihan vitun koska paikka ei ikinä tänne. Joo. Savonlinnasta on kyllä niinku erittäin paska fiilis tällä hetkellä, jos vertaa Lappeenrantaan. Jos mä niinku syön terassilla ja kuvaa vittu itten, et siinä ei näy vittu ketään, niin se on kielletty. Et saa niinku, eli saa ottaa niinku kuvia, saa ottaa kuvia Instagramiin, saa kuvata videoita, mutta ei saa kuvata liveä. Mikä ero sillä on, jos tekee Instagramia tai videota tai jotain? Laittakas jotakin. Joo, siis sitä mä just haluankin tehdä tällä hetkellä vittu eniten. Että mennä vittu yksin jonnekin vittu olutravintolaan puhumatta vittu kenellekään ja syömään. Ja lopettaa liveet, kun on 1700 katsoja. Voi vittu. Mäkkäri. Häh? Haluatko mäkkäri? Onko täällä mitään muita ravintoloita aukena? No tossa on, tuu tuohon mihin pysäköt. Joo. Mitä siellä on? Tossa on toi. Joo. Ja sitten on mäkkäri. Okei. Eli ne on käytännössä mitään, ravintolat, mitkä käytännössä on auki tähän aikaan? Joo, ei oo muita oikein tähän. Missä mäkkäri, kuinka on kanssa? Tossa on Prisma, niinku sanotaan 2-3 kilsaa. Okei, se on niin kaukana. Se on siinä vieressä. Eli se ei oo niinku keskustassa Ei. käytännössä? Okei. Mut meikä voi käyttää kyllä sieltä jotain. Hetkinen. No voidaan me käydä sinne. Joo. Käydään mäkkärissä. Kerran kun tänne asti voidaan mäkkärissä käydä. Sulla on oma auto. Häh? Onko sulla oma auto? Ei, me oltiin vuokra-autolla. Joo. Ei vittu ihan hulluksi on. Ihan hauska. Big Mac. Se on vähän semmonen kerrosateria. Onko siinä mitä? Siinä on salaattia, suolakurkkua, juustoa ja 2 pihviä. Katso joka se. Haluatko se ateriana? Onko se miten? Eli tarkoittaa. Ei se oo kauhean. On näitä tukku. On siinä juoma mukana. Aterian kuuluu juomia ranskalaiset. Jos ottaa. Joo, jotain semmoista. Eli Big Mac. Ateria. Siinä on ranskalaiset juoma. Niin, jotain semmoista. Joo. No se tässä. Tuleeko samalla? Joo. Mitäs juomia laitetaan? Limppari, kokista, fanttaa, spraittia. Otetaan kokis.
No niin, sitten muuta. Mutta tässä ei 2 pihviä. Se on 4 pihviä. Niin. Siis, miettikää, että mä oon vittu hotellissa, missä on 4 sänkyä. Ja mä oon iltapäivällä syömässä vittu 4 pihviä yksin. Joku hotellissa yksin 4 sängyn kanssa ja syö 4 pihviä iltapäivällä. Tein siitä tonne korttimaksua 3 kertaa tuohon, vaikka mulla on tilillä rahaa. Sen jälkeen samalla kun se korttimaksu ei toimi, niin mä huomaan, että mulla on lähtenyt ulos tosta joku 3 tonnia, mitä mulla ei, vaikka mulla ei oo siellä vittu mitään. Mulla ei oo siellä mitään nyt ulosotosta, niin miten voi lähteä 3 tonnia ennen kuin pois. Mulla ei oo... Vittu mikä tilanne taas, kun mä oon niinku jossain Savonlinnassa yhtäkkiä ilman, että mä suunnittu, että mä tuun tänne. Puhelin mikä mä ostin 5 päivää sitten, tai no on se nyt jo 10 päivää, kesti 5 päivää ja on nyt jossain Pariisissa huollossa, mutta se ei saa auki sitä siellä huollossa. Ja mä en tiedä milloin mä saan sen takaisin sieltä. Ja siellä ei ole mitään puhelinnumeroa minne soittaa. Sitten joku ulosottolasku, mikä on maksettu 2 kuukautta sitten, lähti tuplana mun tililtä. Mutta ihan, siis joskus 2011 ja meillä oli yöpaikka siellä mun kaverin tykönä. Meitä oli aika paljon siellä yötä, mutta mun naisystävä halusi jostain syystä mennä hotelliin yötä. Sama hotelli, missä me oltiin Krisuun ja ton Krisun ja Julian kanssa silloin yötä, kun tultiin Kuopiosta vai eikö? Niin silloin tultiin Kuopiosta Joensuuhun, niin samassa hotellissa, samassa Sokos-hotellissa. Ja se, kun sen aikainen naisystävä halusi baarin jälkeen, me mentiin jonkun 15-vuotiaiden mopotyyppien kyyvillä, eli mopojen kyyvillä mentiin sinne Sokos-hotellille, kun hän halusi mennä sinne hotelliin yöksi. Mä olin vaan, että minkä takia, mutta sitten me loppujen lopuksi mentiin sinne hotellille, haettiin Mäkkäristä safkaa. Loppujen lopuksi me otetaan siihen hotelliin, mä olin sille, että no okei, että no kai tässä nyt sitten, jos meillä on hotellihuone, niin kai tässä edes seksiä harrastetaan. Mutta ei edes seksiä, ja loppujen lopuksi ilta loppui sitten mä söin Big Mac hampurilaista yksissä, tai nyt yksin, mutta söin Big Mac hampurilaista siinä sängyssä ja menin nukkuun. Niin tuo oli vähän vastaava tilanne. Mikä on inniä? Kyllä mä annan silloin tälle mene junalle. Sori, mä kuulin tuon puhelun, kun striimissä ei näy ketään. Niin, mutta sä puhut todella kova äänisesti ja mulla tuli pari matkustajaa sanomaan siitä. Niin, no eläkeläiset, ketkä häiritte, niin ketkä luulee, että heidät ryöstetään myös, he luulee, että heidät ryöstetään taksissa matkalla Kampista lentokentälle, niin mä en tiedä kuinka tosissaan voi ottaa ihmistä, kuka luulee. Niin mitä sä sanoit? Miettikää nyt hetki tätä tilannetta. Kyllä, just sitä. Eli jos tuo meni läpi, niin te uskotte matkustaja, joka luulee, että Helsingissä ei voi matkustaa taksilla, koska heidät ryöstetään siellä. Joo. No enköhän mä saa hoidettua sen sillä tavalla. Jees, tämä siellä. Mä soittelen sen. Jees, moi. Onnistuu se eikö mä en keri paikkaan? Ne tuli sanoa mulle, että sun kovaääninen puhe häiritsee niitä. Eihän puhumista voi kieltää bussissa. Mä puhun ihan samaa ääneen. Sä puhut kovaa ääneen. Se on todella ärsyttävää kuunnella, jos se julkisessa liikennevälineessä on. Joo. On oikeesti ärsyttävää puhua. Eli käytännössä ja jos ne itse sanoo, että ne pelkää sitä, että ne vaan ryöstetään siellä Helsingissä, niin mitä väliä sillä on? Miten se sua häiritsee? Mä vaan...
sitä, että jos sä oot bussissa, niin sun pitää samalla kieltä sitten bussissa puhelimeen puhuminen, bussissa viruskaverille puhuminen. Niin. Sä voit bussissa puhua puhelua, mutta hiljaa. Silleen, että se ei ketään häiritse. Eli niinku sä olit puuttunut niiden asiaan, mitä väliä sillä on? Vai mitä, Että sä olit puuttunut siihen taksijuttuun, mistä ne puhuu, eiks niin? niin kuin hän sanoi, että Helsingissä ei voi mennä taksiin, koska ryöstetään, niin mä sanoin, että se ei kyllä pidä paikkaansa. No se on joo, mutta ne on semmosia, että ne ei ole hirveästi vissiin käynyt Helsingistä, niillä on vähän tommosia oletuksia, jotka saattaa ehkä pitää. No, mä oon Helsingistä ja mä kyllä vaan sanoa, että mun mielestä Helsingissä ei kyllä ryöstä, jos menee taksiin. Jos Se oli niiden mielestä häiritsevää. jos otat niin kyllä mun mielestä niin varmasti pystyy Helsinkiin menemään bussilla ja ottaa taksin lentokentällä ilman, että sut ryöstetään taksissa. Voin kyllä luvata sen verran. Mitä kyllä mä ite niin kaikki ollaan sovussa täällä. Puhu hiljempaa. Joo, okei. Päästään helpommalta. Yes, okei, pitäis. Yes, kiitos. Sori. Tässä tuli voittaa. Joo. Kaikki hyvin. Striimi päällä. On. Ai. Heitä terve. Itse kuningas. Kiitos. Yes, sir. Hyvää kesäjatkoa. Hyvää kesäjatkoa. Hei, samoin sulle. Olen vähän väsynyt. Ei kerran nukkua hälyttää. Joo. Tänään Eikö sä kuvaa meitä? Ei, se on teille vaan. Tuo lapsi lähti siltä, että se on vitun päissä. Se varmaan kun vittu 11 vuodessa.